Ja oikein paljon tervetuloa! Se on OMCraft täällä, jälleen uuden videon parissa. Tänään me käydäänkin läpi lisää poistettuja mobeja. Kiitos kaikille niistä kommenteista viime videosta, missä te kerroit, että mitä mobeja on myös poistettu, koska mä olin oikeasti unohtanut, että joitain mobeja on oikeasti ollut. Ja te muistutitte mua siitä, joten kiitos teille, ilman teitä tätä videota ei olisi olemassa. Käydään siis läpi lisää poistettuja mobeja. Ensimmäisenä mobina meillä on Stalker. Ja Stalker on siis Vardenin esimuoto, eli kun Vardenia alettiin suunnittelemaan, niin mietittiin, että mikä olisi Deep Darkin tämmöinen tosi kuumottava ja pelottava sieluihin liittyvä pahis mobi. Tämä Stalker jouduttiin sitten poistamaan pelistä, koska keksittiin Varden sen tilalle. Tai oikeastaan voisi sanoa, että Stalkerista tuli Varden. Ehkä ihan kiva, koska Varden on myös tosi uniikki ja outo. Mutta olisi kyllä ollut tosi siisti, jos tämä olisi julkaistu julkisiin versioihin, eikä tätä mobia oltaisi poistettu. Seuraava mobi on myös yhden mobin esimuoto. Elikkä ennen kuin villagerit lisättiin, niin oli jo villaget, mutta niissä ei asunut vielä ketään muuta kuin nämä possumiehet. Ja nämä possumiehet ei tehnyt yhtään mitään, ne vaan asusteli siellä kylässä. Possumiehistä tulikin villagerit, eli possumiehet korvattiin villagerilla. Mikä on ehkä ihan hyvä muutos, mutta toisaalta olisi aika hauska nähdä niinku possumiehiä Minecraftissa. Elikkä itse asiassa toi possumies on tän Zombie Pigmanin esimuoto. Ja Zombie Pigman taas on Zombified Piglinin, eli zombioituneen Piglinin esimuoto. Ja tää Zombie Pigman oli tosi pitkään itse asiassa Minecraftissa, että vasta Nether-updateissa Zombie Pigman poistettiin ja korvattiin tällä Zombie Piglinillä. Ja Zombie Piglin ja Zombie Pigman ei oo sama asia. Koska sä voit nähdä, että toi modeli on erilainen näillä mobeilla. Ja vähän myös niiden käyttäytyminen. Esimerkiksi kun Piglin joutuu Overworldiin, niin se muuttuu zombipossumieheksi. Aikaisemmin, niin jos tää Zombie Pigmani olisi syntynyt, niin Salaman olisi pitänyt osua normaaliin possuun. Ja siten niitä possusta tulisi Zombie Pigmin. Pigman, mitä? Joo. Wisp eli kuiskaus on Nether-updateen suunniteltu mobi, joka ei kuitenkaan päässyt Minecraftin Nether-updateen. Tää oli tosiaan esimuoto Allaylle, eli tälle hyvisveksille, kuka tekee itemeitten kanssa paljon töitä. Eli alun perin niin tää Wisp olisi pystynyt keräämään sun itemeitä ja sitten laittamaan niitä chesteihin, ihan niin kuin nykyinen Allay. Mutta Wisp poistettiin ja korvattiin Allaylla, sillä Wisp ei oikein sopinut Nether-updateen, koska Netherin pitäisi olla semmoinen aika kuumottava ja pelottava paikka. Seuraava mobin esimuoto on Shade, eli suoja. Ja tää on kans Vardenin tosi kuumottava esimuoto. Ja tää on mun mielestä ihan sairaan siisti. Siis tää on niinku tämmönen peikko kautta villager, joka elää tuolla maan alla Deep Darkeissa. Ja mä kyllä oikeesti haluisin tän niin kovasti takaisin peliin. Mutta ei voi mitään, ei se tuu olemaan ehkä ikinä Minecraftissa. Mutta sen sijaan meillä on Varden, mikä on kyllä aika siistiä, pakko myöntää. Ja hei, tässä oli kaikki mobien esimuodot, mitä mä löysin tähän listaan. Kommentoikaa alas, jos te tiedätte vielä, että näitä olisi lisää. Tätä videota oli tosi kiva tehdä, koska tää oli tämmönen vähän erikoisempi aihe, mistä mun mielestä kukaan ei ole edes englanniksi tehnyt video aikaisemmin. Ja tosiaan laittakaa kommentteihin, jos te haluatte lisää tämmösiä listavideoita, niin silloin mä tiedän, että oikeasti te haluatte noita videoita lisää. Ei mulla muuta. Hyvää päivän jatkoa ja muistakaa rakastaa toisiaan. Moi moi!